Etätyöt on päivän sana. Voitko kertoa meille vähän Janakkalan näkökulmasta etätöiden mahdollisuuksista? Joo, itse asiassa mä olen nyt ihan tässä viimeisimmäksi tehnyt reilun 1,5 vuotta etätöitä. Mulla on siis konttori tuolla Espoossa ja on ollut pääkaupunkiseudulla kohta lähes 25 vuotta. Että kulkuyhteydet on tosi hyvät ja nyt on sitten tullut vielä tietoliikenneyhteydet jatkuvasti kehittynyt. Että mä olen käytännössä saanut kaiken aikaa sen saman näkymän kotoa käsin, kun sitten olen siellä toimistollakin saanut. Että ja nyt tietysti sitä rakennusjärjestystäkin, kun ollaan muuttamassa, niin tulee sitten mahdollisuuksia vaihtaa näitä loma-asumisen kiinteistöjä sitten vakituiseen käyttöön todennäköisesti jatkossa helpommin ja helpommin. Näitä ehkä kannattaa niin miettiä ja pohtia tulla tänne Janakkalaan.